Hyvää päivää, Murusia. Se olisi lauantai päivä. No. Silleen. Joo, tässä on ollut kohta 2 vuorokautta. Psykiatrisella osastolla. Sen takia ei ollut tullut kitaravideota. Ja tälleen. Mä annan tänä luultavasti ja tiedän jatkot. Jäänkö mä vielä osastolle vai pääsenkö mä kotiin runkoon? Mutta on vieläkin paska ollut henkisesti, niin mitä näkyy vaan tuu? Tänään kysyi yksi hoitaja, että miten jaksan, niin mä sanoin, että on vieläkin sellainen huono olo henkisesti. Että silleen. Joo, uusi diagnoosikin todettiin siitä joskus jollekin videolla ja tälleen. Minun auttaa nämä videot, kun se vähän porukkaa itseäni niihin. Että tälleen, tolleen, bolleen. Mutta, minäpä toivotan kaikille